Huomenta. Tässä on kello kohta 9 aamulla ja olen itse asiassa tässä aamun editoinut. Käytiin Markus Ervastin kotikonnulla Torniossa. Kato, mikä jätkä! Erittäin hauska pätkä tulossa siitä. Mulla on ollut tosiaan kone tässä kotitoimistolla. Ja ihan ensimmäisenä me suunnataan mun toimistolle Pasilaan. Pitää hakea sieltä vähän kamaa. Voin samalla esitellä minun toimisto ja studio. Oho. Turvavyö, muistakaa ihmiset, turvavyö. Joo, me ollaan kuvaamassa tosiaan tänään tuossa iltapäivän puolella Calawaylta tullut uudet vetket, niin lähdetään perehtyä niihin ja vähän semmoista sitten totta kai pitää ottaa sitten pitsiskapa, eli lyödään tuossa vähän sitten palloja sitten, niin katsotaan miten semmonen maistelee. Itsellähän tosiaan hyvä, kun asun tässä melko lähellä Espoo Golfia, johon mulla on sitten lisäpelioikeus. SHG:ssahan me jäseniä koko dikkeri luonnollisesti ollaan, koska meikäläinen on sinne tuottanut jo vuosikausia kausikoosteita ja vähän muuta videosisältöä, ja Mappehan siellä on luonnollisesti sitten opettamassa, ja sitten myöhemmin on myös Jussi ja Juha tullut SHG-jäseniksi, mutta mulla tosiaan pelioikeus tuohon Espoo Golfiin löytyy myöskin, niin siinä käyn sitten paljon treenailemassa ja yrittämässä pakottaa jälkikasvua golfin pariin. Tervetuloa meikäläisen valtakuntaan, eli toimistolle kautta studiolle. Tämä kaikki me Jussin kanssa kaksin on rakennettu. Tehtiin lavaste seinät tuohon ja Jussi rakensi valaisuhommat tuonne kattoon. Ja tässä sitten pystyy operoida, jos jonkinnäköistä. Sitten tuossa me muun muassa Juhani Putkosen kanssa on tehty, tai nauhoitetaan Liikavitauden Map-podcastia tässä. Itse asiassa silloin kun korona tuli, niin luotiin tähän tämmönen, tehtiin NHL-vamin 9-kausi tässä. Luotiin tämmönen bunkkeri eli kellari-illuusio. Tämä on vähän nyt niin kuin varastona. Pingispöytä löytyy luonnollisesti, koska ainahan sitä nyt pingistä pitää joskus pelata. Vissiin kahdesti pelattu, mutta pitihän se hankkia joskus. On se semmoista. Tuossa on mun kone yleensä, kun oon täällä. Ja sitten yleensä se, joka mulla on töissä, esimerkiksi Jussi tai viimeksi Semin Antti, niin sillä on sitten tämmönen ihan oma huone, mutta tosta on nyt Jussi vienyt koneen kotiin, niin editoi muun muassa ton meidän viimeisimmän pätkän. Eli siinä stipendi siitä, että sitä perkele joskus osattu vähän jotain urheillakin. En kyllä pärjännyt nuussakaan MM-kilpailuissa, mutta itse asiassa ainoat MM-kilpailut, mihin olen osallistunut, en pärjännyt, mutta eikä me suomalaiset aika usein niin kuin olympialaisinkin lähetä vähän niin kuin tutustuu. Tässä pakko näyttää tämä. Putteri, jolla Juha Valvio operoi. Ei ole vielä löytänyt meikänpäkiin tämmönen. Jussi vähän tuossa kanssa sanoi, että hän saattaisi haluta tätä testailla. Että Jussi, jos haluat testailla, niin ei muuta kuin tuu testailemaan. Tai ota testiin. TPC Scottsdaleista palloja muistoksi. Sielläkin ymmärretään oikea merkki. Ja sittenhän meillä on täällä muuten pari kappaletta tämmösiä näitä, millä Mappe operoi. Niin laitetaan ehkä jakoon jossain vaiheessa. Olkaapa tarkkana ja seuratkaa siis meidän Instagramia myös. Siellä voi olla arvontoja. Ja toi on pakko näyttää tuosta. Tehtiin tämmösiä paitoja Rinteen Peksille, vaan iso kiitos ja terveiset. Luotiin NHL-vamiin historian aikana iso legenda sauna Peksistä ja 5800 euroa saatiin sitten tuotettua hyvän tekeväisyyteen pottia. Siitä iso kiitos kaikille teille, jotka olette ostaneet tuommoisen paidan silloin, kun niitä myytiin. On ne vissiin vieläkin myynnissä. Meinas unohtua, mitä mä tulin täältä hakemaan, eli palloja.
niitä menee, niin varmaan huomasitte sitä meidän edestä videosta, niin aina välillä palloja hukkuu. Mut joo, tämmönen on meikäläisen konttori. Nyt mulla alkaa olla kiire. Sain kutsun lounasjoogaan. Ja koska olen kankea mies, niin kyllähän jooga kannattaa. Eli lähdetäänpä Helsingin keskustaa kohti seuraavaksi. Maanantaina lomalta. Ja sen takia toi torstai on ainoa kuvauspäivä, koska tämä kampanja myös alkoi eilen. Niin. Ja kestoltaanhan tämä ei ole kuin 2 viikkoa, eli se video pitäisi saada ensi viikolla ulos. Niin millainen aikataulu sulla on sen suhteen? No siis sinällään pikkusen haastava. Kyllä menikö siinä perjantai-iltana pystyn varmasti tehdä. Olihan se niin, että se kuvataan nimenomaan pystykuvaan. Siinä oli jotain uploadia ääntä piti saa ja tämmöistä, että onko teillä noihin niin kuin jotain pankkia, mistä ne löytyy teillä noin. Ja sitten tietenkin grafiikka myös, että onko siihen joku tietty, mitä pitää käyttää, niin kuin fontit ja tämmöiset, niin nehän pitää olla viimeistään siinä vaiheessa mulla selvillä, kun mä rupean editoimaan, että ei tarvitse sitten niin kuin tavallaan sekoilla niiden kanssa, että hei, tää on muuten hyvä video, mutta väärä fontti ja sitten menee kaikki niin kuin... Tuommoiseen turhaan meillä ei ehkä nyt ole sit aikaa, niin noin tuommoiset vaan pitäisi saada selville. Niin. Joo. Moro. Torstaina kuvauskeikka. Tollanen nopea videotuotanto. Kaiken näköistä tässä saa touhuta, perkele aikuinen mies. Leivä ette. Kuvaukset starttaamassa. Jussi, kuinka innossaan oot nyt tästä uudesta vetkearsenaalista? Kyllä mä aika innoissaan. Aika innoissaan. Herran jestas, sitä näyttää nätiltä. No, kohta päästään tutkimaan. Tämä meidän edellinen video on herättänyt erittäin paljon mielenkiintoa ja äijä on saanut taas uusia faneja. Luuletko, että tässä, kun pikkuskapahan tähänkin laitetaan, niin luuletko, että nyt dominoja? Joo. Siis nyt kun se pyörä pyörii oikeaan suuntaan, niin jatketaan sitä pyöritystä, mutta pakko myöntää, että mä kävin aamulla vähän lämmittelemään, mä kävin pelaavassa kierroksen. Ja... Ei ole hirveet odotukset. Tuossa on mikrofoni ja biistikvaletta, mutta miten me nyt kuvataan sitten? Niin. Eli tavallaan Osmo on hyvä olla ainakin ja tämä niin kuin tässä. Ja sitten jos saataisiin tuonne maalialueelle yksi kamera. Voidaan eka toi vasen lippu takaplatalle, sitten ehkä toi bunkkereiden väliin oleva lippu. No niin, kohta. Kohta. Miehet väittelee John Raamista siellä taustalla ja kohta ruvetaan lätkin palloon, kun Mappe saapuu paikalle. A few moments later. Olitko myöhässä? Ja vitut ollut. Mä olin ihan ajallaan. Jätkät kusetti mun aikataulun kanssa. Vitun jätkät. No niin, Markus Hervasti on saapunut paikalle. Ei missään nimessä myöhässä, joten nyt aletaan kuvaamaan. Ei vittu oikeesti! Läikö se vittu sopia? No niin, kuvaukset paketissa. Jumalauta, pitkä päivä ollut. Toki vielä jatkuu, mutta... kello on nyt 4. 4 tasa ja... Väsyttää. Tässä lähtee. Okei, lapsi tarhasta.
Sitten muistin tuossa taloyhtiön hallituksen kokous kello 17. Sitten tietysti, mikä on näissä kuvauksissa aina erittäin yksi tärkeä osa, mitä moni ehkä ei muista tai ei osaa huomioidakaan, että siihenkin menee yllättävän kauan aikaa, eli materiaalin kovoille laittaminen. Eli nyt sitten tässä voisinkin oikeastaan ottaa aikaa ihan, että kauanko siinä kestää, kun nyt tässä nyt oli kuitenkin meilläkin 5 mikrofonia käytössä, 2, 3, 4 kameraa käytössä, plus sitten dronella vielä vähän. Sanoin, että se on tunnin homma, kun ne siirtää kovolle. Mut katsotaan, voidaan tehdä tähän loppuun semmonen, että kauan kestää siinä. No niin, kello on 22.23. Ja toi alkuilta meni sitten kaiken näköisissä perheen isin hommissa, muun muassa tosiaan taloyhtiön kokous ja sitten mitä näitä nyt on, ruoanlaittoa ja siivoamista ja muuta lapsille ärjymistä. Nyt olisi vielä materiaalien koneelle laitto. Jos on 11 valmis, niin olen erittäin tyytyväinen. Kaiken ajan on se, että nämä on järjestyksessä nämä materiaalit. Ja hyvin nimettynä. Ja sitten samalla kun nämä äänet kopioituu, niin siinä on hyvä, että me pystytään nyt kopioimaan samalla myös tuota noista kortteja täällä. Elikkä meidän niin sanottu pääkamera, A7C Sony. Täällä kuvaajamme Jussi aina yleensä operoi. Tänään sitten operoi vähän kaikki. Tai pääsääntöisesti minä ja Jussi. Tässähän meidän täytyy sitten kuunnella, että kuka siellä höpöttää. Jotta me saadaan nimettyä nämä oikein. Se oli Jussi, se oli 4K Handicami, erittäin pätevä laite, käytetty todella paljon myös NHL Map-ohjelman, varmaan ihan kuulkaa niin kolmoskaudelta asti. Videolta katsominen on myöskin hyvää tämmöistä opettelua, kun huomaa kaikki virheet, että kuin saatana huono tämäkin kyseinen lyönti tässä oli. Ihan kauhea leikkaus. No, mutta tämmöstä on. Nää on oikeesti todella hyvä laite, tää Osmo. Myöskin tämmösiin tiettyihin juttuihin todella hyvä. Nyt loppuu tästäkin kamerasta akku, niin on pakko lopettaa tämä My Day. Elikkä 22.50 tällä hetkellä kello ja naama näyttää siltä, että no, ei mun päivät aina ole tämmösiä, mutta välillä on tämmösiäkin päiviä. Esimerkiksi joka päivä en käy joogassa. No mut hei, kiitos kun katsoit. Kommentoi tuohon alle, onko tämmöiselle videolle ollenkaan kiinnostusta vai ei. Pitääkö vaan pelata pelkästään golfia? Toi oli ihan kulta. Häh?